Huijuu! Joo, kosmiset parapäivät ovat saapuneet tuonne muun TVlle. Ja ajattelin vähän puhua asiasta. Ja oikeastaan siitä, että millä tavalla saa loukata erilaisia asioita. Kuten jos sanoisin kosmiset paraolympialaiset. Mutta sehän loukkaa ihmisiä. Joo. Käsiteltäviä aiheita. Tässä videossa ovat siis toimittajan subjektiivisuus ja sitten yleisesti sanotaan loukkaamisen etiikka. Aloitetaan loukkaamisen etiikasta. Suomessa aika paljon ihmisiä, joilla mä halusin vain näyttää keskisormea. Mutta se on ehkä semmoista mun mielestä ihan suoraa loukkaavuutta. Niin mä tykkään hyökätä loukkaavalla tavalla heidän arvoja kohtaan, joka on mielestäni ihan täysin ok. Jotkut voi tietenkin olla eri mieltä, mutta minä toimin Suomen lain mukaisesti. Eli voi loukata niitä ja voi aina viedä oikeuteen ja sitten katsoa, mitä tapahtuu. Sen mukaan toimin, ja sitten toinen on se, että toimin sen eettisen perustelun, mitä olen voinut tehdä itselleni ja kuulla erilaisia näkökulmia muilta, niin lähden sitten järkeistämään jonkunlaisen kurssin, että minkä voi ottaa. Koska loukkaamisessa on tiettyjä eroja. Mun mielestä voi loukata arvoja, ja niissä erityisesti komedia on aika hyvä keino. Esimerkiksi satiiri, parodia, ironia, sarkasmi. Ja niiden hyvä puoli on se, että komediassa ne tietyt puolet vedetään överiksi. Eli tietyllä tavalla siinä se henkilökin sanoi, että mä vedän tämän överiksi, niin kuin implisiittisesti tietenkin, mutta vetää sen överiksi. Ja silloin se, joka siitä loukkaantuu, on vain tyhmä. Tai hienosti sanottuna voidaan sanoa, että medialukutaitoa. Semmoinen henkilö, joka ei omista kovin hyvää medialukutaitoa. Ja sitten muut loukkaukset, niin mä näkisin, että jos esitetään kritiikkiä, se ei ole koskaan loukkaus. Eli mä puhun siitä loukkauksena. Eli jos se näkee loukkauksena, niin sit vähän sanon, että perusta se Pohjois-Korea ainakin muualle. Joo. Ja sitten jos, mun on itse asiassa, mä käytän itseäni esimerkkinä, vaikka sit joku ei ole nähnyt niitä mun tekemiä juttuja, niin mikä olisi mun kärkevimmät loukkaukset, mitä mulle tulee mieleen? No aika selkeä on tietenkin taiteiden yö ja sitten tää kosmiset parapäivät. Taiteiden yössä mä haukuin uskontoja. Ja mä en ymmärrä, miten ihmiset ei tajunnut sitä, että kun mä sanoin, että väitettyä tekotaiteellista paskaa, se on niin kuin sitaateissa, se tarkoittaa, että kun ihmiset ovat puhuneet, että joku on tekotaiteellista paskaa. Voi olla, että mulla on medialukutaidossa huono niin kuin puutteita, mutta mä itse näin sen koko ajan selkeästi siinä, kun mä juonsinkin, niin mä tarkoitin sitä, että väitettyä tekotaiteellista paskaa, eli tää on se, en niin kuin, että mä sanoin itse tekotaiteellista paskaa. Mutta se kuitenkin nyt pois tieltä. Se, mitä mä oikeasti loukkasin, oli tietenkin uskontoja, ja sen mä tein ihan aidosti, enkä edes antanut ymmärtää mitenkään muulla tavalla sitä. Ja siihen oli sotkettuna asiallista kritiikkiä ja asiatonta kritiikkiä ja suoria loukkauksia. Mutta loukkaukset eivät olleet oikeastaan, että noi ihmiset on vitun tyhmiä ja kusipäitä, vaan loukkaukset olivat tasoa. Esimerkiksi Hare Krishna kohdassa, kun siinä oli Hare Krishna tyyppejä, niin että se, että mä sanoin, että noin jotain diipedaapaa tossa, että tai taas täällä nämä harkrinsat jorisee jotain lauluja, mistä ei saa mitään selvää. No, mitä se lauseen tulkitsee? Mä itse tulkitsen niin, että se on ihan mun, se on monen meidän rehellinen ajatus, jota me jostain syystä halutaan kieltää, vaikka kaikki tietää, että se on se rehellinen ajatus. Ja sitten se, että sen olisi hyvä tulkita jonkunnäköisesti komediallisena heittona, koska siinä ei tullut mitään selkeää vihaa tai muuta tämmöistä tunnetta kameraan päin. Koska se on visuaalista materiaalia, ehkä jos se olisi pelkästään audiollista materiaalia, mutta taas kerran äänenpainosta kuulee.
Ja sitten oli tietenkin tämä asennekritiikki mun mielestä oli se, että se kritiikki sitä kohtaa, että miksi ne blastaa niitä Jeesus-juttuja ilman, että ne tuo mitään taidetta siihen taiteiden yöhön. Mut mä voisin vaan tulkita niin, että näkö ja mielikuvitus on taidetta, joten ovat siellä sen takia. Eli mä tulkitsen teitä näin, jos te ette tuo taidetta taiteiden yöhön. Ja sitten tietenkin tässä kosmisessa parapäivissä oli tämä, että itse asiassa oli rehellistä, mutta oli se, että mulla oli niitä väliinsertejä, mitä mä kuvasin itse asiassa samalla kännykällä. Ja ne oli mun rehelliset fiilikset, eli se, että mä teen sen bla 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 kohan ja siitä UFO-asentajan tuntiasta. Ja se oli mun fiilis, aika monen munkin fiilis siellä, mutta kuitenkin, niin tein sen. Ja sitten se, että mä lähdin kesken luennon kaljalle, koska mitä helvettiä. Ja syyn oli se, että Jaanuksen luento, kiitos sinulle siitä. Mä olin loppuun asti ja pystyin olemaankin, koska ensinnäkin se pystyi tarjoamaan informaatiota. Siinä kerrottiin, että mistä on kyse, viitattiin erilaisiin tilanteisiin. Ja annettiin ymmärtää, että mitä mikäkin tarkoittaa, mitä tarkoitan tällä. Ja se oli retorisesti hyvin rakennettu ja siinä käytettiin ääntä ja niin edespäin, niin edespäin. Sitten tulee Kalevi Riikonen, UFO-asiantuntija, ja se oli bla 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 bla. Miksi? Voin kertoa. Annan havainnollistavan esimerkin. Ja voisin mennä pitämään tällaisen samanlaisen luennon 2 tuntia. Katsotaan, oletko sinäkin siellä luentosalissa sen koko ajan. Tämä kirjan sinisyys kertoo sinulle ellipsisistä kurssista, kun se tekee näin. Tämä ellipsinen kurssi tarkoittaa, että tässä on tietynlaiset energiakentät, totta kai 4-kertainen aaltoväre oikeastaan tuossa 12 tasossa, mikä on näkyvillä tuolla punaisen pisteen toisella puolella. Ja tässä nyt oikeastaan voidaan nyt perustella se, että totta kai oikeasti banaanikärpäiset on unanoivia helikoptereita. Ymmärrät varmasti, mitä tarkoitan, kun katsot tätä CD-kanta tarpeeksi pitkään, näetkö kyllä. Sinä tiedät kyllä, mistä minä puhun. Ja nyt tästä blablabla. Eli väitelauseita, joissa ei ole mitään premissiä ja loppupäätelmää, eikä mitään punaista lankaa, eikä mitään. Eli mä olisin voinut kuunnella sitä sekunnin tai tunnin, ja mä olisin tullut yhtä sivistyneenä sieltä takaisin. Tai edes tiennyt, että mistä se puhuu. Kun pidetään luentoa, niin puhutaan ensinnäkin sitä äidinkieltä, mitä on sanottu puhuvan, ja sen lisäksi käytetään, tai puhutaan muullekin kuin itselle. Se on ihan hyvä lähtökohta. Eli minä voin tietää, mitä minä söin aamulla, mutta sinä et välttämättä tiedä, mitä minä söin aamulla, ellei sinulla ole kameravalvontaa talossani. Joten jos mainitsen sinulle, että hei, sinähän tiedät, että aamiaiseni koostui siitä ja siitä, eli varmaan ymmärrät, miksi minulla on nyt tällainen fiilis. No joo, se oli toinen luento. Lähin pois, menin sinne huoneeseen mieluummin leikkimään nitojen kanssa. Ja sama toisessa, kolmannessa viimeisessä luennossa. Sanotaan näin, että jos sun eteen tulee ihminen, joka on, ei vitsi, ei oikeasti, niin kuin meidät kaikki on sirutettu, ja Barack Obama soitti mulle eilen, ja se on salamurhannut puolet mun ystävistä, ja se yritti mutkin salamurhata, mutta sitten kosmiset universumi ja energia testi sen koko teon, ja nyt mä oon sen takia tässä, mulla on todistusaineisto tästä kaikesta, mitä valitettavasti varastettiin. Niin tämmöistä tilanteessa, jos joku tulee sun ostoskirjassa, niin se varmaan niin oot silleen, että sä otat pikkuhiljaa askelia poispäin, ja oot silleen, kaikki on hyvin, kaikki on hyvin. Hei poliisi, täällä olisi tämmönen tosi häiriintynyt ihminen, että ja siis se ihan oikeasti sanoi noin siellä luennossa. Mä otin vaan tyyli joku 2%, sit mä voisin heittää kaikkea muutakin hauskia väitteitä, mitä sieltä tuli. Mut siinä taas plussaa, että se kertoi selkeästi, mistä on kyse, vetosi ajankohtaisiin asioihin, siinä oli selkeä osittaisia punnisia lankoja, ja että sen ymmärsi. Mutta mä en vieläkään tiedä, miksi kyseinen ihminen ei hoidossa. Sori, siis mun on ihan rehellisesti pakko sanoa, että miten kyseinen ihminen ei ole mielisairaalassa. Siis, sori, mutta ihan oikeasti. Siis kuulit sä, minkä mä sanoin tossa, että se ihan oikeasti sanoton, mitä mä niin peleilin tossa.
En mä tiedä. Ehkä musta on vaan vikaa. Ehkä se on ihan normaalia. George Bush soitti mulle eilen. Niin. Niin, ehkä se siitä loukkaavuudesta ja muusta. Tietenkin toinen, mitä mulla tuli mieleen, on se, että kun on varoitettu, niin kuin valitettu kiroilemisesta, niin voi vittu. Siis on niin kuin kirosanoja, mitä voidaan sanoa niin sanotusti turhaan. Eli mä voisin sanoa, että no onpa kiva päivä vittu. Ei kauhean rakentavaa. Mut jos mä pudotan jonkun asian, mä silleen, voi vittu. Tai sitten mä sanon, että hei nyt vittu lähetään. Jos niin kuin oikeasti mulla lähetetään jotain, niin kuin, että nyt oikeasti pitää lähteä. Nyt. Ja sit kun mä muistan ne jaksot, niin siis kyllä mä ymmärrän, mä en oo kiroillut niistä tosi vähän. Ja ne kiroilut, niin mä en edes huomannut niitä. Eli silloin, jos edes huomaa kiroilevansa, niin yleensä se kertoo siitä, että on käyttänyt nyt kiirosanoja oikein, tai muutkaan ei huomaa. Nämä henkilöt, jotka huomassa on niin kuin niin sanottu kukkahattu tätä, niin esim. Perkele, tai joku hitto, tai paskaa, niin kuin paskaa, kiirosana. Niin kuin okei, on se, niin kuin, että mä en varmaan sanoisi, että rakas, mä lakastan sua niin kuin paskaa, mutta kuitenkin, se on mun mielestä jo semmoinen sana, että se menee hyvin harmaalle alueelle, siinä onko se kirosana. Eritettä, kakkaa. Ja hienoa, että esimerkiksi dokumentuurissa on voinut sanoa vittu Ylen lähetyksessä. Yes. Mut se, että siinä ei ole mitään, siis taas kerran, mä en löydä mitään järkevää, rationaalista, mihinkään empiiriseen tutkimukseen viittaavaa selitystä sille, että miksi kirosanat on haitallisia. Kertokaa. Ja ainoa asia, mihin voidaan vedota, on kirjoittamattomat sosiaaliset, kulttuurilliset säännöt. Joo. Okei. Mä ymmärrän, että niitä noudatetaan, mutta jos mä oon sellaisessa piirissä, yhteisössä, jossa niitä ei tarvi noudattaa. Esim. Mun kaveripiiriä, jossa sä sanoit vittu! Me ei ole enää kavereita. Niin mun ei tarvi noudattaa sitä. Mut sit jos mä oon siinä tilanteessa ja käytän sitä vittu-sanaa, siis taas kerran en koskaan ole siellä, että onpas hyvä päivä vittu, mut et käytän sitä silleen, että sit kun se on oikeasti tilanteeseen sopiva ja se on siinä mielessä ei ole mitenkään toistettavaa ja muuta kuitenkin. Niin sit jotenkin, että jos sen sattuisi joku kuulemaan jossain sivussa, niin on ihan silleen kauhuissaan asiasta ja miettii nuorison rappeutumista ja sen jälkeen, että miten oikein menee piikittämään heroinia ja hakkaamaan ihmisiä kaduilla, niin herää vaan taas jotain kysymyksiä, että kuinka hihnassa me ollaan? Kuinka vähän me käytetään meidän aivoja? No, tämä menee vaan tämmöiseksi ränttäämiseksi. Mut kuitenkin siinä, niin mä teen muun TV:lle sisältöä. Mä en tee Ylen jonnekin teemalle jotain eläkeläiskatsausta. Vaan mä teen muun TV:lle, jos keski-ikä on 24,2 ja 96% on miehiä. Niin ei tietenkään sukupuoleen liity mitenkään asiaa, mutta no, ikä nyt vähintään. Niin miten sen näkee, että mä tekisin jotenkin juttuja sillä, että mä olisin sillä, puhuisin kirjakieltä ja teitittelisin ja sanoisin pahimmillaan hitto. No ei ehkä sitäkään, se on ihan kauhea sana. Sanoisin joku shit on okso. Ja tää on näitä asioita. Jos on jotain ärsyttävimpiä asioita, niin nämä on niitä, kun niihin kiroiluihin puututaan sille ihan erittäin typerällä mielenkiinnolla ja neuroottisuudella, kun olisi niitä parempiakin ongelmia olemassa, sori. Joo. Subjektiivisuus. Toimittajan subjektiivisuus.
ensinnäkin mun mielestä pitäisi olla selkeää, että kukaan, joka katsoo näitä ohjelmia, ei katso jotain Ylen ajankohtaista ykköstä tai katso jotain Ylen tutkivan journalismin reportaasia, vaan ne ihan oikeasti katsoo muun TVtä ja ne ihan oikeasti katsoo mua ja niin edespäin. Ja jos ohjelma alkaa alkujuonnolla, jos on paljon läppiä ja rentoutta ja keveyttä, niin ei herra jesta siinä loppusisällöskään tuu yhtäkkiä vakavoitumista. Mitä mieltä olet tästä tilanteesta? Ja kun siihen kontekstiin on kontekstissa näkyy, että jokaisessa jaksossa mä oon antanut oman mielipiteeni alkujuonnossa, mä oon antanut oman mielipiteeni loppujuonnossa, mä oon antanut omia mielipiteitä siitä tapahtumista, jota mä itse tulkitsen. Tää ei ole mikään virhe toimittajalta tai juontajalta, jos se on se ohjelma, mitä hän tekee. Eli ohjelmaa saa tehdä erilaisilla tavoilla. Sen takia ne monetkin pointit ei ole sitä, että puhutaan faktuaalisesti siitä tilanteesta, vaan siinä sanotaan, että mun mielestä tämä on väärin. En mä nyt niin tyhmästi sano, koska se on tylsää, mutta niin kuin jotenkin vaan, että jotenkin siihen joku läppä tai joku muu, joka herättää myös siihen sitä näkemystä. Ja siinä on se kuvamateriaali. Kuvamateriaali ja ääni ja kaikki muu maailma ihan sama, joka mun ulkopuolella tuottaa viestin A, mä tuotan viestin B. Katsoja voi päättää, ottaako hän viestistä A-osan ja viestistä B-osan, vai ottaa hän kokonaan A-an vai kokonaan B-n. Ainoa, missä minä vaikutan siihen saatuun viestiin, on minun kysymyksellä. Eli jos teen johdattelevia kysymyksiä tai tietynlaisia kysymyksiä, niin siinä katsoja ei pysty saamaan haluamansa informaatiota kyseiseltä haastateltavalta. Ja siinä mielessä minulla on tietty vastuu saada ne mahdollisimman paljon irti erilaisilta tasoilta. Mutta taas kerran siinäkin minä teen jotain tiettyä valintoja vaikkapa viihteellisyyden suhteen. Otetaan tietynlainen viihteellinen kysymys, että vaikka saadaan haastateltava rentoutumaan tai saadaan katsojakin rentoutumaan välillä, kun tulee tiukkaa pakettia jostakin aiheesta. Ja siinä voidaan myös valita, että onko haastattelija tämmöinen hyvän mielen lähettiläs vai haluanko hän tarjota kriittistä äänenpainoa. Haluanko hän esittää jokaiseen asiaan vastakkaisen näkökulman ja antaa sen haastateltavan perusteella omaa näkökulmaa, tätä vastakkaista näkökulmaa tai provokaatiota kohti. Eli mun ei ole, ja se on aina selvää, että ei ole mitään järkeä toimittaa ja mennä, joo, ihan hyvä juttu, että niinku toi, sä oot ihan oikeas, vitsi, mä oon ihan samaa mieltä. Jees. Hei vitsi, sulla oli tosi hieno toi pointti ja mä oon ihan samaa mieltä siitäkin. Se ei oikein tarjoa katsojalle mitään, mitenkään. Ja taas kerran katsojan pitäisi pystyä tulkita mediaa sen verran, että se ymmärtää, että pitää aina kysyä kriittisiä kysymyksiä. Ja joissakin tapauksessa myös johdattelevia kysymyksiä, koska monesti haastateltava voi olla liian sulkeutunut. Mutta tästä kosmisesta varapäivästä mun täytyy sanoa, että mä en ollut mistään asiasta samaa mieltä ollenkaan Kallella. Mihinkään suuntaan. Niissä loppupäätelmissä, johtopäätelmissä ja muissa. Koska kaikissa näissä salaliittoja ja muissa asioissa on se, että kun ne alkaa, niin ne niin ajatuksen kulkee muu, eli on alkaa askel ykköstä, mä voin olla joo, tossa on kyllä aika hyvä pointti, askel kakkonen. Mitä? Okei, askel kolmonen. Mitä vittua? Askel neljä. Hei, täällä olisi yksi tämmönen aika sekava ihminen, että musta tuntuu, että ei pitäisi tulla ottaa se kyytiin. Eli jotkut näistä vaan olivat näillä jossakin asteilla. Mutta niinku, joo, sanotaan järkevimmät kyseisessä kosmisessa parapäivissä oli mun mielestä Jaanus ja Vespa. Vespa sai lisäpojan siitä, että se ei uskonut Ancient Aliensseihin. Yes, se on edes jotain, mikä on ihan täyttä bullshittia. Ja vastaukset oli yllättävän järkeviä, mutta mä en sit tiedä. Olisi varmaan pitänyt painostaa enemmän, koska
musta tuntuu, että mä olisin saanut ehkä jonkun semmoisen, että, niin kuin, että miten sä voit uskoa tuohon tyyppisen jutun sieltä esillä. Mitä sä lukee sitä paranormaali blogia, mutta no kuitenkin mun mielestä täysin järkevät perustelut argumentaatiot ainakin niihin kysymyksiin, mitä mä kysyn. Eli ja Jaanuksella niin se, että nimenomaan se ei ole mennyt siinä ihan neljännelle askeleelle eikä kolmannelle, että se on niin kuin oikeastaan siinä eka puola-askel. Eli siellä on oikeat kritiikit mediakohtaan, että ne on ihan kohdillaan, mutta sitten se on foliahattu aika tiukalle joissakin asioissa, että on vähän silleen, Jaanus, hei, ootko sä nyt ihan varma noista johtopäätelmistä? Ja sitten semmoinen varmuus, joka ei tule mistään päättelystä. Valitettavasti. Sorry. Näin. Mutta ei mulle ehkä enempää tule mieleen toimittajan subjektiivisuudesta ja muusta. Mutta tiivistyksenä heitetään nyt vaan se, että katsokaa, mikä se ohjelma on. Yleensä alku antaa aika paljon sen tiedon, sit, minkä tyyppistä tämä tulee olemaan. Ja sitten se, että millä tavalla kyseinen toimittaja käyttäytyy koko ohjelman aikana. Ja totta kai ne aiemmat ohjelmat antaa paljon perspektiiviä. Ja sitten, että missä se ilmestyy, tuleeko se nimenomaan Ylellä, SubTVllä tai muun TVllä. Eli se antaa aina kuvan, että hei, tämä nyt ei ole asiallista ja muuta. Mutta tietenkin voi olla asiallista semmoisessakin portaalissa, mutta yleensä se annetaan aika eksplisiittisesti selväksi, että hei, tämä on oikeasti asiallinen ohjelma epänormaalissa ympäristössä. Loukkaantumisesta sanotaan nyt näin, että lain perusteella voi toimia vapaasti, ja varsinkin jos on komediaa, niin siitä oikeastaan ei voi tullakaan mitään langettavia päätöksiä. Mutta sanotaan näin, että kyllä meidän aika paljon löytyy yksittäisiä esimerkkejä. Itse toimin lainmukaisesti ja ehkä harmaallakin alueella olen valmis toiminaan, niin jos pystyn perustelemaan sen eettisesti. Ja minulle ei kelpaa koskaan se, että ihminen loukkaantuu jostain, mitä mä teen, koska mun mielestä ihmisellä on myös vastuu siitä, että ne ei loukkaannu asioista. Kukaan meistä ei voi elää sillä tavalla, että meidän pitäisi sensuroida itseämme, koska joku loukkaantuu siitä. Joku voi loukkaantua siitä, että mä pelastan jonkun ihmishengen, koska se on misantrooppi ja haluaa, että kaikki ihmiset kuolee. Joku voi loukkaantua siitä, että ei usko vaikka johonkin uskontoon, niin pitäisikö mun liittyä siihen uskontoon, että mä liitän siihen uskontoon, niin joka loukkaantuu siitä, että mä liitän toiseen uskontoon. Siis loputon ketju, täysin epärationaalista, mahdotonta elämää. Ja totta kai tämä on kärjistys ja niin edespäin, mutta pitäisi olla pointti selkeä, että miksi ei voi suojella ihmisiä aina loukkaantumiselta ja miksi ei edes pitäisi. Mutta nyt mä kuittaan, sori, meni tämmöiseksi rähinäksi, kun muutama kalja ja niin edespäin ja väsynyt ja bla bla, selityksiä, mä oon paska, jes, moro.